Tervehdys kaikille katsojille. Onko tämmönen ihan oikeasti turha? Siis vaan noiden vihreiden LED-valojen vuoksi. Kun mä tästä testaan tämmöistä EcoCenter-tuotetta, niin netti toimii oikein hyvin. Ja tosta harmaassa tulee sisään, tosta menee tasella tuohon XP-koneeseen ja tuo menee tonne pitkästä aikaa taas kokeilen tuota 2000 konetta, niin eihän tämmönen virta tämmönen tee mitään muuta kuin se, että toi pysyy, että tuolla näkee, että se tietää, että siinä on virta. Kattokas nyt. Kokeillaan ottaa se pois. Valot sammus. Ja mitä täällä tapahtuu, niin ei mitään. Ja miten sen nyt kuvaiskaan, mutta siellä on valot. No nyt näette vähän, siellä on valo näkyy. Vähän se ja keltainenkin valo. Ja nyt jos mä otan tämän pois tämän johdon, niin vasta nyt se sitten ilmoittaa, että se on unplugattu sieltä, mutta nyt laitetaan uudestaan. Tässä on 8 paikkaa. Tää oli ihan hyvä, tää oli ihan mukava halpakin. Toimii aika hyvin. No maksoin 100 mbps, mutta joskus toivottavasti voi löytyä semmonen, että olisi gigabitti ja tähänkin saisi jonkun gigabit-systeemin. Niin tuota, sit varmasti paikallaan. Varmasti paikallaan, niin elektroniikka harrastaja. Nyt täytyy varmaan toi laittaa tosta paremmin ja nyt niin ja tietenkinhän se nyt vähän sekoilee, kun toi on vähän herkkä toi kohta, kun se on vähän rikki ja nyt se siellä tarkentelee ja varmentelee. Ja nyt netti on taas paikallaan ilman mitään sähköjä ja tuota kirjoitetaan nyt vaikka YouTube sinne, niin noin. Kaiken näköistä täällä on. Ja tuo toimii ihan moitteettomasti. Ei siinä niinku oikeasti mitään. Ei niinku oikeasti yhtään mitään sen kummallisempaa. Hyvin toimii. Ja laitetaan virrat takas. Tällä tavalla tällä kertaa ja näin. Nyt se siellä laittaa kaiken uudestaan. Aikamoinen. Aikamoinen juttu, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin ensimmäinen video Honor 9 Litellä.